Tää... Eipä tulisi demoneita. Mä vittu toivon, että ei. Toinen. Pale Angel. Sen nimi on vittu Pale Angel. Niin Pale Angel. En mä tiedä, onko niitä usein. Joo. Noniin. Noniin. Siinä oli taas semmonen vitun demoni ainakaan. Selvisi hengissä. Toivottavasti tulee ilmaiset bossit. Toivottavasti ei tuu Balbala. Ei kyllä vittu tunnu välillä siltä. Täällä on rare. Täällä on toinen samanlainen. Tää oli se duplicate. Joo. Löytyykö uutta? Ei, se on Spirit Bone Crown. Ei, kyllä sen base-versio. Joo. Klierataan vielä, ettei tuu mitään tunkeilijoita. Mitä tuo tarkoittaa? Eiku niin. En tiedä. Mutta kyllä täällä varmaan luonnollisiakin. Kyllä se yksi oli ainakin duplikeittaa. En mä tiedä pystyykö se mukaan duplikeittaa jälkeen. Noniin. Joo. Vittu mua pelotti oikeesti mitä tää tekee damaaga. Okei, alkaa samalla tavalla kuin viime kerralla. Mulla oli Withered Crow. No niin, siitä yksi rune. Hei, voiko nää avata nyt jo? Voi! Mitä helvettiä? No
Tää vaan kahtoo, ettei se tuu jalkoja alta. Hei se stunautuu. Oota kohta valmiina se stunautuu. En mä tiedä. No teili. Jaa. Oi että. Jaa, hyökkää sää. Kun ne ei mahu, kun niillä on nuo vittu. Tää eikö niin, että mä hyökkään. Noniin. Haluatko sä avata toisen? Älä aktivoi vielä. Paskaa, mitä ihmettä. Noniin. Devourille mulla ei ollu viime kerralla. Oi. Mulla oli... Ei täällä on nää mitään vittua, nää jäi maahan nää Devourin hommat. Tää tekee tästä 1000 kertaa vaikeampaa. Joo. Noniin, mä avaan. Tapetaan nää. Oho, sä sait vittu kaiken. Tuleeko Executioner? Eiku Rustlord. Tää on vaikea nähdä. Mutta ei sillä kyllä oo mitään. Sillä on vaan tuo attacki, mikä on vaikea nähdä. Joo. Ei tuu, kun se stunaatu. Ne vaan tippu maa. Mitä vittua. Oho! Ei! Nyt näyttää huonolta. Älä vaan aktivoi uutta. Joo. Noniin. Avaa vaan. Vielä on 1, 2, 3, 4, 5, 6 bossia vielä. Täällä ylhäällä. Oho! No joku, mulle uudet ainakin. Siinä on Exalted sulle keskellä käy. No, ei häiritse. Mä kyllä vaan annat Zetalla pois nuo. Älä vaan on palva. Mikä tää on? Mitä vittua? Jamanra. Eiku ei, onko, joo. Iskentar. Mutta tää vittu tuo pallon strike on perseestä, kun me voidaan seistä vaan täällä piilossa. Mä en vaan tiedä missä se on. Oi vittu, mä en olisin kuollut. Hei, stunaatu. Ota uudet. Ilmanen. Free. Noniin. Oho. Viisi bossia enää, puolessa välissä. Mikä tää on? Tää on joku uusi. Eikö tää on Bramplecasti? Bramplecasti. Joo. Ja mutta se stunaantui jo, ei se varmaan kerkeä tehdä niitä. Joo. Joo. Oho! Oot mä kato. Mulla on noita vittu miljoona. Eikö oikeesti? Mä yhden kerran menisin antaa, kyllä mä vii invassa sua varten tommosta. Mikä? Oi, mä kuolin vittu siitä. Se charges suoraan makaan. Katsotaanpa pystynkö mä spawnata bossin jälkeen. Varo vaan niitä keiheitä, kun tulee justiin noita. Ei sillä muita. Niin on sillä kyllä ne. Miksi se agro suolaa?
Varo. Ui. Jätkä on vittu ihan tuikuista. Joo. Ei saatana. No niin, älä vaan vielä. Mä vuoro seisoo. Ihan sama. Eikö mä en voi edes avata sitä avaa. Oho. Now we're talking. No niin. Please älä. Mikä? Ai tämä. Jep. Joo. Joo. No niin. Täällä alhaalla. Ah. Ho! Tuo mulla on. Tää avata tässä jos sä haluat. Kaksi bossia enää. Kai. Oho! Suoraan mua kohti. Joo, oi. Vittu kun mä en näe se ättäkkää. No miten tää ottaa näin paljon damagea? Eikö niin lain? Joo. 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 Hei, se tulee. Hei, se tulee viimeinen. Oho! 2 unia! Kato Antti näitä, mitä helvettiä? Oh. No joo, katsotaan. Noissa on jotain. Noniin, viimeinen bossi. Aiku niin duo tulee aina viimeisenä. Mulla oli viime kerralla Executioner ja... Ei. Joo. Alistuneet. En mä tiedä. Mikä se on? Oi. Mitä vittu? Ei oo hirveesti lisää. What? What the hell?